päivä. Meidän koko paskan sileeks. Kohta on kivaa, kun meillä on bileet. Juon kalja pulloon 8 sekuntiin. Juon niin kauan, että tulee 6 punttiin. Älkää koko ylimääräsi eikä mitään sätkii. Joo, Petri Plus 10 liepo jätkii. Kengät jalassa, ettei sukien tarvi kastuu. Myöhemmin on inhottava, lasin päälle astuu. Kaljat on yksikytetty, suunnitelma kierro. Kaadan pisen M päälle, joka yritti olla hieno. Nyt vasta alkaa pailut. Saada miss märkää, tee paitakilpailu.